Huomenta ihmiset. Oho, sehän on keskiviikko aamu ja tuo verran on kello. Tänne on vappaa päivä. Vappaa päivä on, mutta tämän aikaa minä jo herään. Ja minä tuossa vähän aikaa pötkyttelen, mutta minä automaattisesti herään jo tuossa. Se on jäänyt nyt pian, kun vittu ilman kelloa herällä jo tuossa 5-6 maassa. Töissä yleensä on siihen aika jo. Tässä on nyt, ajattelin, että mihinkäs muuhun sen sitten vapaan käyttäis, kun kävis piliikille. 8 astetta näyttävän pakkasta. Kyllä se minä olin päivällä lasko, eilenkin oli aika aurinkoista. Niin. Tuommoisia ostin pari uutta. Semmoisen tapsin pirittelin ja tuonne piehen tuli tämmöinen. Tuohon toisella ton kanssa tuossa. Joo. Sitähän minä ostin tuon uuden kahvinkeittimen. Kullinaattori sanoi itsensä nyt irti. Siihen tuli semmonen, että se semmonen homma tuli siihen kullinaattori, että se ei pysynyt lämpimänä kahvista, se rupesi yhtäkkiä aina kesken. Kun se on keittänyt sen kahvin, niin yhtäkkiä saattaa alkaa uudestaan sitä keittämään. Niin nyt tuli ostettua tommonen tavallinen keiti ihan. Tämä on ollut ihan hyvä. Hyvät kahvit tekee ja lämpimät kahvit ja 40 keiti on tuo. Tätä minä ihmettelin, mikähän se tämä idea tässä on, kun tässä on tämmönen waterfilteri ja sitten tuolla mennään niinku kuukaudet. Nyt on helmikuu, sitten on maaliskuu. Niin tuossa mennään nuo kuukkavat, että tämä vittelä on sen kuukkaven kohdalla kun on. Niin mikähän tässä nyt se idea on, että en tiedä. Mutta semmonen. Leppäillään tuossa vähän vielä ja tuossa joskus 9 nurkilla lähti sitten. Onko se? Tiedätkö sinä, missä sinun ystävä halkomestari on? Mutta vähän tuntuu, että halkomestari on. Että siellähän se on. Halkomestari istuu tuolla pihalla. Tulehän sisälle. Noniin. Ei, hei. Tuohimestari ja halkomestari sisälle. Joo, siinä ne kopla on. Kopla on siinä. Sieltä se ilmalämpöpumppu puhaltaa lämpöä nyt. No niin, kello on 9 ja nyt lähdetään kuule tuonne suuntaan. Vetelemään kohti järveä ja lähdetään piliikille. Heti tuli ensimmäisellä reiältä, niin tuli ahven ja julma särki. Aika julma särki. Tuo minä laitan iskukoukku. Minä annan iskukoukun tässä. Tähän laitan minä nyt iskukoukku ja annan sen pyytteen tässä samalla. Olen tässä piliikillä. Tästähän minä saan vinkin, että tästä ihan tästä kaislikon reon. Tässä ei ole paljon vettä, mutta tästä voi kuulumaan se on isokin ahventa. Vähän tuulua, mutta toivottavasti ei häiri hennettä kamera. Joo, pitää lähteä pikkuhiljaa pois. Kello on puolitan päivä lakkanut, mutta niin kyllä mä vinkkaan nyt tässä, että sormet. Palet ei pysty oikein keskittymään tuohon piliikkimissä. Kun pakkanen niin nousu 10 asteen tienolle, niin tai eilen on aurinkoinen keli, eilen olisi ollut hyvä pilkkikeli, mutta kyllä se tuosta nyt kun kevättä kohin mennä, niin piästä. Sitten kun kevät jää ja näin, niin käy aina koettelemassa, kun keli on hyvät. Ei sinne mitään, lähdetään tästä pihan päin köpryttelemään. Joo, kotiin tuli, niin ei ole nyt varmaan hyvin vaikea arvata, että
kuka teillä on tätä halo ottanut. Kukahan se on halo ottanut tuolta tänne ja perkele. Minä voin kertoa kuka se on, se nimeltä vittu halakomestari. Toinen on halakojen kimpussa ja toinen tuohi. Helvetti. On ne kyllä semmosia veijareita nämä, että ei paremmasta väliä. Joo, siinä on hellapuita, tuommoista pienempätä hellapuuta. Siellä on vittu. Tuohan minä tein sille. Siinä on vähän halakko, kirpelä. Tästä tulee rosmoni, joka kyllä ohimoa tuolla. Ei ole hirveästi puuta jäljellä. Silloin pakkaskaavilla tuossa meni jonkun verran. Nyt mulle tullaan tuossa tuossa kuun loppupuolella uusi satsi puita. Enemmän otan tuossa kuin viime. Kyllä se tästä. Jokuhan sanoi sinne, että mä tuohon mehteen. Miksi et musta metästä tii puita? Mikä tuolla näkyy tuolla takana? Joo, no kyllä minä varmaan tuonne naapurin mehteen menen ja ruppaan sieltä naapurin metästä ottamaan puita. No sanotta näin, vaikka se olisi se minun oma mehtä, niin luulko nyt joku, että se on niin yksinkertainen homma, että tuonne männän voi ja pilikottaa niitä puita ja laitetta uunni. Että niitä heti siihen, että niitä puita suapi. Niin, että suapahan niitä tietenkin haluaa, niin niitäkin suoraan tuota uuniin mennä tunkemaan ja lämmitellä sillä. Nyt otetaan yhden käden. Siis, että yhdellä kädellä nyt tuli pikku. Tämä on erittäin tärkeä taito. Jos olet loukkaantunut ja metsässä ja sinulla on vain yksi käsi käytössä, silloin sinun täytyy saada nuotio sytytettyä yhdellä kädellä. Asetuppas nyt siihen. Noin, otetaan tuohon. Perkele. Noi. Minä sytytin nyt tupakan sille. Minä joskus osasin tuon tehdä alle 10 sekunnissa. Tai en osso ennen. Nyt on mennyt hittaa. Mutta tuon tainan voit oppia pottukoiran survivor-kurssilla 2016. Kuinka selviytyä luonnossa? Ilman mitään. Ilman vaatteita ja kenkiä. Alasti pakkasessa. Aaaa!